vikaa summa, niin koitetaan tosta. Tai jos tarkoitus koittaa tuo Amossaa. Elikkä tuota... Noilla summonimäärillä, jos tulee kaksi Amosta, niin... Omasta mielestä oikein hyvää tuuria, jos ei tule yhtään, niin oikein huono tuuria. Jos tulee yksi, niin semmonen aika vakio. Lähetään koittaan. Tosiaan on... Nelospity. Eli 14 nyt. Yes. Tuli mitä halutti. Pitääpä tehdä video tuota R1 ja R2 verrat. Eli ei upita vielä. Sitten 70 niin yksi saatetta saada vielä. Taas neljäs. 14. Saa. 24. Nytpä tulee muuten hahmoja. No niin. Oikein hyvä tuuri. Minä tykkään. Ria, jes. Tuli mitä piti. Eli sitten olisi kahta vain. Voisi katsoa tuolta vielä ne loput, että tuleeko niillä mitään. Shoppia. Pärkäinit. 15. Tuossa on ihan kiva määrä jo vaan. Kuusi. Sieltä.
SR2 ja SR3 siitä videoksi. Ihan kiva, ihan kiva. Tämä on kiva. Yes. Ei katsin.